Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Iltalehdessä oli tämmöinen otsikko, että Ukrainasta kantautuu nyt puheita, jotka voivat riskeerata kaiken. Eli siellä alkaa olla joukko vähän väsynyt. Meillä ei ole kerrottu, kuinka paljon ukrainalaisia on kaatunut tai haavoittunut, mutta määrä täytyy olla hirvittävän suuri. Epäillään, että siis venäläisiä ja ukrainalaisia yhteensä haavoittuneita kuolleita on yli 500 000. Ja kysymys on siitä, että mistä Ukraina saa sitten sotilaita, jotka ovat myöskin sitten sotilaskoulutettuja. Ja mistä saadaan tarpeeksi aseita, jos lännestä rupeaa loppumaan varastot ja into Ukrainan tukemiseen hiipuu. Ja nyt näyttää siltä, että Zelenskin presidentin lähipiirissä on nyt useita henkilöitä, jotka alkavat puhua siitä, että pitäisi lähteä rauhanneuvotteluihin ja tehdä rauhansopimus Venäjän kanssa, koska se rintamalinjat eivät näytä nyt liikkuvan yhtään mihinkään, niin kannattaako nyt sitten tällaisia valtavia ihmishenkien menetyksiä käydä lävitse, koska Ukrainakin pitäisi voida sitten käydä normaalia elämää. Toki vaikuttaa siltä, että aika paljon Ukrainassa, siis kansan keskuudessa, kun on näitä iskuja ollut, niin on halua kuitenkin vielä jatkaa tarvittaessa sitä sotaa. Mutta joka tapauksessa Zelenski on nyt kovilla, koska hänen lähipiiristään tulee sellaista arviointia, että Zelenski ei ole enää noin kuin realistisessa todellisuudessa elää ja kuvittelee vaan Ukrainan noin vaan voittavan. Ja se tilanne on se, että taloudellinen kaikki kurjuus on aika kauheata. Ja sitten se, että mistä ei ole Suomessa puhuttu, on, että Ukraina on yksi maailman korruptuneimmista maista. Ei se korruptio varmasti ole noin vaan hävinnyt. Sitä on siellä Venäjällä tietysti. Venäjä on yksi maailman korruptuneista valtioista varmasti ja näin poispäin. Mutta että koko tämä tilanne alkaa olla sillä tavalla, että tulee ilmeisesti semmoista sotaväsymystä ja alkaa olla siis ukrainalaisissa semmoista ajatusta, että pitäisi nyt ainakin mennä rauhanneuvotteluun ja Zelenski kieltäytyy minkäänlaisesta rauhanneuvottelusta. Ja se on nyt sellainen asia, että todennäköisesti Yhdysvallatkin saattaa nyt pakottaa, keksii jonkun syyn pakottaa Zelenskiä näihin neuvotteluihin, vaikka sillä, että aseita ei tule, jos ei lähde sitten niihin neuvotteluihin. Ja tämähän on mennyt tämä Ukrainan sota ihan sen piirustuksen mukaan, mitä voitiin odottaa esimerkiksi, kun tuo Obama aikanaan teki tämän linjauksen, että antaa Venäjän pitää se Krimi ja Itä-Ukraina, ja että Ukraina ei ole strategisesti Yhdysvalloille tärkeä. Ja sen saman linjauksen hyväksyi silloin Joe Biden varapresidenttinä. Ja selvästikin sitä on nyt noudatettu, siis niin Ukrainan puolustusvoiman komentaja, että kaikki näin järkevät sotilastarkkailijat ja asiantuntijat ovat kaikki sanoneet, että tämä vaikuttaa ennalta suunnitelta näytelmältä. Eli Yhdysvallat on toimittanut sen verran aseita, että Ukraina ei sitä Venäjä vallota sitä koko Ukrainaa ja läntistä Ukrainaa siis, mutta se pystyy pitämään ne Itä-Ukrainan ja Ukrainalla ei ole voimavaroja todella voittaa Venäjää. Ja se tuntuu olevan semmoinen idea koko tässä hommassa, mitä ainakaan Joe Bidenilla tuntuu olevan. Hän ei tuskin on paljon edes kiinnostunut. Siellä hän makailee rannalla ja ottaa aurinkoa. Hän taida paljon olla kiinnostunut, mitä Ukrainassa tapahtuu tai Lähi-idässä tai muussa. Ei hän aidosti ole semmoinen henkilökään. Hän elää sitä omaa elämäänsä. Mutta joka tapauksessa niin tämä haasteellinen tilanne nyt siellä Ukrainassa. Mitä Ukrainassa tapahtuu? Zelenski on jo vihjannut uusia presidentin vaaleja, eli hän hakee tukea. Mutta aika näyttää, mutta eihän tämä nyt oikein niin kuin mene niin kuin trömsässä, että vähän se vitsi, joka jo alkaa olla vähän jo vanhakin vitsi, että
kun kuuntelee Pekka Toveria ja Mika Aaltolaa on aikaisemmin kun kuunnellut, niin kun aina kääntää päinlailleen sen, mitä he sanoo, siis sotilaallisesti, Pekka Toveri tietysti panssarivaunusta tietää ja näin päin, mutta siitä tulevaisuudesta ja mitä tapahtuu, niin kun kääntää sen päinlailleen, niin menee aika lailla nappiin. Eli Pekka Toveri ja Mika Aaltolakin ja monet muut näistä Suomen asiantuntijoista on antanut koko ajan ymmärtää, että Venäjästä ei ole yhtään mihinkään. Ja nyt näyttää siltä, että ne ovat Venäjä kärsinyt valtavia tappioita, mutta se ei tunnu vaivaavan mihinkään. Niin sanoi tämä Ukrainan puolustusvoimien komentaja, että he ovat virhearvion tehneet, jonka tietysti olisi voinut jokainen tajuta, että Venäjällä on niin paljon enemmän resursseja. Vaikka se kuinka saa tappioita, niin se saa lisää, sieltä tulee lisää miehiä ja kalustoa, jotenka sen Venäjän lyöminen on tosi vaikea. Ja näin lopultahan se on niin kuin tämä Unkarin parjattu johtaja Orban on sanonut ensi metreiltä, että Ukraina ei voi onnistua sen takia, että se ratkaiseva on, että kuinka paljon jalkapareja sitten lopulta on jäljellä. Ja kuinka paljon niitä tykinammuksia ja muita on. Ja sen takia tämä on hyvin vaikea tilanne. Ei todellakaan käy Zelenskyä kateeksi eikä tuota Ukrainan armeijan sotilasjohtoa. Ja he varmasti pyrkivät ja tekevät parhaansa, mutta ei se ei ole kovin helppoa. Siis sitä siinä pelätään, että jos tulee tulitauko, niin Venäjä, sillä on kapasiteetti. Se panee linnoittamaan vieläkin enemmän, jonka jälkeen se on lähes mahdoton sieltä mennä läpi. Siis tämä Ukrainan armeijan komentaja sanoi, että se on tosiaan, kun siellä on valtavat miinakentät ja nämä panssariesteet kaikki rakennettu, ne on ihan ammattimaisesti tehty, niin tähän Pekka Toveri naureskeli niitä jotain esteitä ja jotain semmoista, mutta ne on, siis he eivät laittaneetkaan niitä uusia joukkoja kuolemaan sinne eturintamaan, vaan he käyttivät niitä ensimmäisessä vaiheessa ja tekemään kunnon linnoitustyöt. Ja jos ne jatkaa sitä linnoitustyöiden tekemistä, niin vaikea siitä on tosiaan päästä lävitse. Jo ensimmäinen asia olisi, että hyökkäille Ukrainalla, jos sä aikois sinne, niin sillä pitäisi olla täydellinen ilmaylivoima ja niin edespäin. Eli kyllä se, siellä on olemassa sodankäynnissä tiedet, lainalaisuudet ja niitä on vaikea ohittaa. Eli hyökkäillä pitäisi olla 3-5-kertainen ylivoima puolustajaan nähden ja sekin on vähän periaate, mutta nyt vielä kun siellä on linnoitustyöt tehty, niin välttämättä sekään ei riitä. Ja Ukrainalla ne voimat ovat suurimmiten puntit parhaimmillaankin tasan. Ja Venäjällä on mahdollisuus saada joukkoja koko ajan. Siellä on jo ihan hirveä määrä varusmiehiä koulutuksessa vuoden aikana. Eli siellähän vissiin 200 000 yli koulutetaan joka vuosi näitä varusmiehiä. Ja ajatelkaa, että joka vuosi heittää 200 000 sitten koulutuksen päätteeksi sinne rintamalle, niin onhan se muiden lisäksi ja sitten muut värväykset ja muut, niin kyllähän se aika vaikea tilanne on Ukrainan kannalta. Toivotaan, että siihen löytyisi järkevä ratkaisu ja ennen kaikkea se verenvuodatus saataisiin loppumaan ja se, että Venäjä ei pääse juhlimaan mitenkään täydellistä voittoa. Se voi olla, että Putinille nyt riittää tämä voitto ensimmäisessä vaiheessa. Hän jatkaa aseteollisuuden kehittämistä ja linnoittamista ja on sitten varmaan lähtee jossain vaiheessa uuteen hyökkäykseen. Mutta jos saataisiin rauha siihen, että sitten Yhdysvaltojen tulisi uusi presidentti, jos olisi republikaani, vaikka Trump, ja Trump todennäköisesti on ainut sellainen, joka pystyisi lopettamaan sitten ne vihollisuudet. Ja tulisi jonkunlainen diili, joka rauhoittaisi tämän Venäjän ja Kiinat ja kaikki, ja päästäisiin nyt vähänkin rauhallisempaan ajanjaksoon, eikä ajauduttaisiin kohti jopa 3. maailmansotaa. Kiitos teille, ja jos haluatte minun kanssa pohtia asioita, se on mahdottoman helppoa. Siinä on kanava, ja se lukee tilaa, painatte siitä tilaa, ja se ei maksa teille mitään.
Ja sitten voidaan peukuttaa yhdessä ja kommentoikaa ihmeessä. Kaikkea hyvää teille. Kiitos. Hei hei.